Maajoukkue päätti tulla hiomaan uusia temppuja vielä Rukalle ennen ensimmäisiä kilpailuja. Laskijat treenasivat uusia temppuja backjump-hyppypatjalle ennen temppujen kokeilemista lumelle. Backjump on iso ilmalla täytetty patja, johon laskija voi turvallisesti laskeutua harjoitellessaan vaativia hyppyjä. Rukalla ollaan ja tultiin bagia tänne hyppimään vähän ja opettelee uusia temppuja. No nyt me testailtiin noita tuplakorkkeja eli tuplavoltteja vähän tehtiin tuohon bagille, et nyt on helppo siihen treenailla ja ei tarvi niinku pelätä, että sattuu pahemmin vaikka sinne selälteen tulee. Niitä on vähän vaikea tuolta hyppyreistä eka käydä testaamaan. Noniin. Se on vaikuttanut ihan sikana, että nyt just viime vuonna alkoi tulla noita tuplavoltteja, niin sitten kun jossakin päin aina Eurooppaa joku ilmoitti, että täällä on tää bagi, niin siellä oli ihan hirveästi porukkaa aina hyppimässä niihin ja opettelemassa uusia temppuja. Kyllähän se sitten tuolla kisoissa näki, että siellä alkoi tulla noita tuplavoltteja aika moneltakin kaverilta. Siihen se on nyt mennyt, että niitä tehdään ja katsotaan mihin se vielä kehittyy. Mä ajattelin katsoa taas Switch tuplaback rodeo. Ei oo mitään hajoa miten se lähtee, mutta ei se mitään. Katsotaan kohta sen näkee. Voiko tolla? Metsä mennä. Tää lähtee vähän erilaisia. Onneksi on pati. Katsojat varmasti tykkää tehdä niitä tuplavoltteja ja on tosi bileissä ja kyllä nyt laskijatkin niitä tykkää tohon niitä. Se on kuin karusellis olis, kun siellä pyörii pari kertaa pään kautta ympäri, mutta vaan se sitten tosi vaarallista taas toisaalta, että se pitää kans muistaa, että jos jossain kisoissa tai jossain ei näe jonkun tekevän mitään tuplavoltteja, niin ei ne mitään helppoja hommia ole. Kyllä niistä pitää aina sitten antaa vähän kunnioitusta, kun niitä vetää. Että siinä voi loukata pahastikin itsensä. Tämähän on loistavaa, että pääsee nyt näin aikaisin taas tänne Suomessa laskee, että mitä tossa nyt lentää tunnin verran tuolta Hesasta tänne ja pääsee hyville hyppyreille laskemaan, niin tämähän on ihan loistavaa, ettei tarvii mihinkään Keski-Eurooppaa lähteä sompailemaan tai tänne. Harjoitukset Rukalla onnistuivat loistavasti ja uudet temput on nyt hiottu kuntoon. Toivottavasti niitä päästään kokeilemaan jo seuraavissa kilpailuissa Tukholmassa, minne maajoukkueen matka seuraavaksi jatkuu. Joo, et ekat kisat oli tuolla Lontoossa, ne nyt meni vähän pipariksi, mutta ei siinä. Nyt sitten tonne Tukholmaan vielä. Samantapainen hyppyri siellä pitäisi olla, telineistä rakennettu. Ja se on ollut kuulemma tosi siisti kisat muina vuosina. Että mä oon tosiaan menossa ekaa kertaa nyt sinne Tukholmaan kattoo, että minkälainen mesta se on. Kyllä meikä odottaa innolla niitä kisoja. Että katsotaan jos sais jotain vaikka uutta temppua sit siellä tehtyä. Katsotaan nyt se hyppyrin kunto sit siellä, että mitä siitä nyt voisi tehdä.